Sampo Rainio MX65 toisen erän voitto. Olit myös ensimmäisen erän ykkönen, eli jälleen kerran kokonaiskilpailu voitto sulle. Kakkoserässä otit myöskin startit, niin miten ajo kulki? No joo, siis nyt sain tosi hyvän startin, että ampui tosi hyvin puomilta. Varmaan kauden paras startti ja rennot holet siitä ja samalla lailla niin kuin aina ennenkin, että ajoin vaan maaliin. Minkälaisessa kunnossa toi rata oli, koska se alkoi nyt olemaan pattia ja jonkun verran vallejakin tuli? No joo, rata oli sillä kauha rata, että radalla oli hyviä valleja, mistä pystyi ottaa tukea ja pääsi sitä kautta sitten suorilla kovempaa. Minkälaista oli, ja tossakin aika paljon joudut ohittelemaan kierroksella jääneitä, niin varmaan joudut vaihtelemaan linjoja. No joo, pari oli sellaista sumppua, että oli tosi vaikea päästä välillä ohi, kun noin vähän kiemurtelee tuolla radalla, niin joutuu vähän muuttaa ajolinjoja, että pääsee ohi. Kokonaisuutena päivä, miten ajo kulki treeneistä eka erää ja toka erää? Tosi hyvin, olen tyytyväinen. Kiitos. Kiitos. Niko Hirvonen, MXCC-luokan päivä takana, kakkoserästä voitto, avauserässä olit 3, eli yhteistulosten 1, näin ollen. Mitkä on fiilikset? Hyvät. Minkälainen toi kakkoserä? Siinä oli aika tiukkaa kisaa, Jere Harju pisti aika hyvin kampoihin ja Topias Koukkokin taisi käydä siinä lähellä, mutta Topias ilmeisesti kaatui. No alku lähti huonosti lähes, mä olin jossain 7 paikkeja, sitten mä nousin alkuun 3, mä ajoin siinä Jere ja Tomin takana ja sitten mä pääsin Jerestä ohi, sitten se tuli uudestaan ohi musta ja sitten mä pääsin siitä uudestaan ohi ja sitten mä pääsin vielä Tomi ohi ja sitten mä ajelin siinä 1 ja sitten toi Jere antoi koko aika siinä painetta takana. Minkälaista se oli ajaa, kun tiedät kuitenkin, että Harjukin on voittanut eri ja se tosiaan siinä piinaa ja kävi väliin, taisi käydä oikein rinnallakin? No vaikeeta. Vaikeeta, mutta hyvinhän sen kestit. Joo. Mites toi eka erä, siinä sä olit 3, niin miten siinä kulki ajo? No se kulki aika huonosti, lähtö oli ihan surkea ja ajokin meni ihan huonosti. Eli ei mitään hyvää siitä, mutta no, mikä kakkoserä sitten oli parempaa? No ajo varmaan. Rata oli mulle ehkä vähän parempi, kun mä tykkään ajaa huonokuntoisella radalla, niin sitten, niin. Kiitos. Kiitos. Kasper Kangasniemi, MXCP, MXCA päiväpulkassa. Annoit kovaa vastusta tonne CA-kärkeen tonne Kevin Ragnellille ja voitit MXCP-luokan. Minkälainen koko päivä? Hyvä oli sillai päivä, tuli hyvät lähöt ja muutenkin ajo kulki ihan hyvin. Kakkoserässä holesotitkin, eli siitä tuli sitten TSM Extreme Arena lahjakorttikin palkinnoksi. Miltä tuntui vetää se jonkinlainen hetki kärjessä? No, silloin kun mä ajoin 65, niin ei se nyt miltään ihmeelliseltä tuntunut. Niin, sä oot tottunut olemaan 1. Joo. Olisiko siinä, tai tipuit kuitenkin silleen, että Ragnell ja Korhola
tuli ohi, et pystynyt niiden vauhtiin vastaan, mutta ekaserässä sitten taas kuitenkin oli yhteistulosten kakkonen, niin mistä jäi kiinni, että et kakkoserässä ihan päässyt jätken kyytiin? No nyt ei oli puutunut vähän paikat enemmän. Mutta mitä kokonaisuudessaan, mitä fiiliksi jäi tästä niin kuin kakkoserästä, miten sun oma ajo kulki? No mun mielestä se kulki ihan hyvin sillä lailla, miten ekassa erässäkin. Entä joutuiko oikein hakea ajolinjoja? Kyllä tuolla joutui, kun tuolla oli aika patillaan toi rata tuolta jostain kohdasta. Kiitos. Kiitos. Kevin Raknell, MXCP, MXCA yhdistelmäluokan päivä takana. Pari erävoittoa täältä Raahesta. Kakkoserä startti hiukan heikompi, eli taisit olla just kympisakissa ja puolestaan Benjamin Korhola veti siellä kärjessä. Mites toi erä alku oli tollanen? En mä tiedä, mä sain aika huonon startin siinä, mutta sit pystyin kyllä nousemaan kärkeen, että ei ollut siinä mitään hätää silloin. Joo, kyllähän sen paikasit otit tosi nopeasti, olisiko siinä ollut, en tiedä oliko eka vai toka kierroksen periaatteessa jo olit siellä kärkiessä, mutta minkälainen oma ajo? Ihan hyvä, että toi Benjamin pysyi vähän siinä puoleen erää perässä, mutta siinä mun piti vähän kiristää, niin sit se vähän jäi sitten. Miltäs toi rata vaikutti toka erä? Joo, rata oli tosi hyvä. Ei haitannut, vaikka se oli vähän jo pattia ja vallia? Ei haitannut. Joutuiko siellä hakea oikein noita ajolinjoja vai oliko se ihan, että siellä oli jotkut selkeät kohdat, mitä pitkin vetää? No kyllä mä melkein jo niitä samoja linjoja, mitä ekas erässä. Aika tasaisia oli. Täällä oli satanut vettä ennen kisoja aika paljon ja rata oli parista paikkaa pehmeä. Myöskin toi starttisuora jouduttiin ojittaa vielä perjantaina. Oliko siellä jotain semmoisia upottavia kohtia tai jotain yllätyksiä? Oli siinä keskellä semmonen pieni muutakohta, että siihen varmaan vähän tyssäs se lähtö. Entäs muuten tuolla radalla, miten siellä? Ei, siellä oli kyllä ihan kuivaa mun mielestä, että mä en nähnyt ainakaan mitään märkää kohtaa tai silleen. Johdat MXCA:n SM-sarjaa, missä on ensi viikonloppuna edessä 4. osakilpailu Alavuudella. Milläs fiiliksillä sinne? Sinne lähdetään tosi hyvillä fiiliksillä. Mä oon käynyt paljon siellä ainakin reenaa, että pitäisi ainakin mennä hyvin. Ja sais vähän kasvatettua sitä pisteeroa toiseen siellä. Mitä pidät tosiaan Alavuuden radasta? Sieltä löytyy muutama mäki, pari aika jyrkkäkin, tai yksi jyrkkäkin alamäki ja jyrkkä ylämäki, tai milloin vähän pituuttakin, mutta muutenkin tommonen aika luonnonmukainen rata. No se on vähän niinku semmonen pehmoinen rata, on siellä vähän koviikin kohti ja kyllä ne mäet on aika hurjia, mutta kyllä ne menee. Kiitos. Joo, kiitos.